uria siellä tai? Ei, kun tämä... Tuolla ei ole häkki. Tuolla ei häkkiä ollenkaan. Niin, just. Häkki on siellä öljyn joukossa, kimaltelee. Se on ihan puolikkaana. Niin. Joo. Joo, niin täällä on häkki, mutta se on vaan joku muu vaurioitunut, miksi on kiertokanki. Onko se yläpäähän vaurio? Joo, jos Oliko se silmukka oli minkälainen? Tämä silmukka avaa On se mäntä mennyt, koska se... Mäntä mennyt. Toi tapin reikä on vinosen ihan kerran. Se on joo, kyllä tämä se on leikannut silmukka mäntä avaa kiinni. on aivan hyvä. Kyllä täällä ajas vielä vaan yläpää. Vähän on punnella, että ei pysty. Joo. Joo, kyllä se. Matka loppuu siihen. Niin. Ja sitten oliko tuo laakeri missä kunnossa? Tämä tappi? Joo, katsotaanpa se tappi näyttäisi. Joo, se aivan kiitettävässä reijät on auki täällä ja tappi olisi aivan, tässä saadaan vielä tappi Joo. johonkin kampiaksi. Uusi kiertokanki, häkki ja uudet neulat, niin tällä ajaa vielä maailman tappiin. Joo, kyllä se näin on.